nyt riittää. Nyt riittää. Nyt täällä on tätä maalia on nyt joka paikassa. Älä kävele täällä. Mä takas. Onko jollakin ideaa, miten me hoidetaan tää? Lätkät tässä vaiheessa, mä nostan kädet. Joo, et sä tuu sieltä mihinkään! Anna mä menen pihalle, mä olen Toni Hopeet. Sä oot ihan maalissa. En oo. Pysy siellä. Pysy siellä. Mä nostan kädet pystyyn. Nyt riittää oikeesti. Täällä on kaikki täynnä tätä maalia. Te siivootte nää kaikki. Joo. Varomattoja. Varomattoja. Ei astuta matoille. Varokaa mattoja. Oh. Millä tuo lähtee pois? Nuo kaikki portaat ja nuo kaikki on nyt tuossa maalissa. Tuohan ei oo oikeesti vesiliukasta maalia. Ei. Pitää olla jotain tärpättiä, millä niitä pestiin. Oliko toi vesiliukosta maali? Vai mitä toi oli? Ei oo vesiliukasta. Nyt tarvittis tärpättiä ja paljon. Kuka se hakee? En minä. Jättäkää se autorauhaa. Et istu sinne. Ei sinne mitään. Eikö? Ei Pojat! Hei nyt sieltä! Kato! Nyt on koko autokin maalissa. Ei No niin, kunnit, hei, nyt tää on viimeinen varoitus sitten. Meneekö jakeluun? Joo. Hyvä. Ei mitään. Dudsonit ovat muuttaneet 2 päiväksi Steniuksen perheen luo Loviisaan. Heidän tehtävänään on saada perhe viettämään enemmän aikaa yhdessä ja jakamaan vastuuta ylivilkkaiden lasten hallinnassa. Dudsonien auttaminen on kuitenkin saanut äidin raivon partaalle. Eikö nyt riittää oikeesti? Täällä on kaikki täynnä tätä maalia. Kato! Nyt on koko autokin maalissa. Ei Nyt äiti on suuttunut. Nyt tää pitää jotenkin auttaa. Nyt oikeesti ei kosketa enää. Joku hoito. Otetaan tosta autosta ihan eka. Tärvädillä pestä auto. Lähdekö mopo käsistä? Nyt lähtee maalit sit koko Volvosta. Miten me saadaan mun huone siistiksi? Teillä on aikamoinen urakka siellä. Kaikki maalivaatteet oikeesti pois ja sit mietitään, että mitä me tehdään. Dudsonit ymmärtävät menneensä liian pitkälle maalileikeissä. Sori, Joni. Ei mennyt nappiin. Äiti vihanen ja Maarian lähde pois mun sormista. Eikä lattiasta, seittää kohta jonkun pihalle. Ne hoitaa se käypä siihen kuntoon, missä se olikin. Jonin huone on ihan pommin jäljiltä, mutta se päällimmäisen tarkoitus on kuitenkin nähdä, että reagoiko faija millään tavalla tähän sotkuun täällä kotona, kun se ei hirveästi ota osaa tähän kodinhoitoon. Taika vasemmalla. Anteeksi, mihin te olette menossa? Jarno ja HP lähtevät perheen kaupalle Kouvolaan. He pyrkivät ymmärtämään, miksi kauppiaisisän on aina oltava töissä itse paikalla, poissa perheensä luota. Jahas, täällä on isäntä työn touhussa. No niin, mitäs Santeri? No, ei mitään. Tässä. Sä oot ollut vissiin maailmassa. Mä oon ollut hommissa kuule. Siellä on kuule nyt ihan uusi järjestys. Viittaisitko sä esitellä meille vähän tätä kauppaa? Olisi kiva tietää, että mikä tässä on niin siistiä, että täällä viihtyy 6 päivää viikossa. No kyllä, täällä viihtyy. Että kaikki nämä osastot pitäisi olla aina vimpan päälle siistit ja ei täällä harvoin ole liikaa käsiä. Että... Eikö näitäkin voisi järjestellä, mites niinku taiteellisemmin, että tehdä tänne tällaista aamun teemaan sopivia tällaisia Joo, ei. Tilataidetta. Ei voida. Kato, jos nekisi 4 tänne, niin sit vähän niinku Dudsonit tuli kauppaan. Ei mitään, ei voi. No huonoja. Mitäs täällä tehdään? Täällä tehdään sitten ne kaikki muut paperityöt, mitä tarvii tehdä. Tietenkin työvuorot ja kaikki rahaliikenne pitää saada järjestyä jollain tapaa aina. Lähdetäänkö katsomaan sitä kahvia? Mennään katsomaan. Olisiko kahvi valmis? Kiitos. Mä laturiin, niin saadaan huomenna. Kahvi valmis? Kiitos. Mä laturiin, niin saadaan huomennakin käyttää.
Ei oo akku tyhjä. Peremmälle vaan. Mikä on oikeasti se suurin syy, miksi sua tarvitaan täällä niin paljon? Mulla on aika paljon tekemistä, mitkä pitää saada tehtyä. Esimerkiksi rahaliikenne vaikka. Jos mä en oo täällä 2 päivään, niin rahat ei liiku ja silloinhan se rupeaa jostain kohtaa sakkaamaan heti. Että... Hei, niin sulla on varmaan hommaa vielä, mutta jos me käydään kurkkaamassa tuolla. Niin, tutkitaan vähän kauppaa ja tutustutaan sun työpaikkaan, niin hoidessa sun hommat. Ei haluta olla sun jaloissa mitenkään. Okay. Mut luvataan, että ei aleta maalaamaan. Joo, ei. Täällä on vähän erilaiset pelisäännöt kuin tuolla kotona, että täällä ei sähättä. Jarno ja HP haluavat ottaa selville, kuinka vakavasti isä oikeasti ottaa kauppiaan ammattinsa. Tehdään Jarno oikein hulluja juttuja. Katsotaan, että missä menee se raja, niin mä vaihdan näitten paikkaa. No niin, kuulit, hei, nyt tää on viimeinen varoitus sitten. Mä äsken tästä sanoin, mä en sano 3. kertaa sitten. Joo. Ei tarvitse taitoa. Joo. Meneekö jakeluun? Joo. Hyvä. Tää on ihan alright. Ei. Tää on ihan ok. Ei sotketa paikkaa. Joo, ei. Täällä oli eri pelisäännöt kuin tuolla kotona. Joo. Kyllä. En mä usko, että Tomi pitää niinku kotona näin kovaa kurja. Ei. Työpaikka on sellainen, että täällä ei oo pelleiden varo. Hei anteeksi, osaatko sanoa, mistä tehdään kuulutuksia? Eli toimistosta kuulutetaan? Joo. Selvä. Herra siinä oluthyllyjen vieressä muistaa, että tavaroihin koskeminen on ostopäätös. Punapaitainen rouva munkki hyllyllä. Hyvännäköiset munkit. Tänään tarjouksessa Hillon kanssa. Arvoisat asiakkaat, tänään erikoistarjouksessa emäntiä ja isäntiä 3 kappaletta 2 hinnalla. Ihan lihatiskillä hyvin ripustettua kouvolalaista. Aivan. Hyvä. Kyllä, kato, mä sanoin äsken jo tuolla. Sanoin kato äsken jo, kato. Tälle päivälle jo, kato, tää homma oli tässä. Ei täällä voi sählätä. Ei tollasta voi tehdä. Täällä me tehdään kauppaa ja vaalitaan meidän asiakkaita, niin en mä halua, että ketään tulee sinne pelottelee ne pois tai muuta. Että kyllä se pitää olla sitten oma rotinsa täällä. Ja... Mä ajattelin, että meidän pojat on vilkkaita, mutta kyllä ne on nääkin, että ei se Tomi, isä, Jarno ja HP lähtevät ajamaan kohti Loviisaa. Perheen kotona Jukka ja Jartti yrittävät lasten kanssa saada sotkuja piiloon ennen isän saapumista. Ei se toimi. Tää on ihan täynnä maalia vieläkin. He päättävät hätäratkaisuna maalata sotkujen päälle taideteoksen. Joo, hyvä. Just noin. Tossa on oikein tatsi. Tää on söpö. Tällä mennään ja nyt vaan kädet ristissä toivotaan parasta. Isä on lähestymässä kotipihaa. Dudesonit ja lapset ovat sopineet, etteivät paljasta, kuka on syyllinen sotkuihin. Päivä. Ne tuligaanit tuli tänne ja mä olisin nää. Samu! Sit me tuu huoneen. Ei Samu! Mulla on täällä juuttuneet! Ei! Hei, arvaa mitä? Me oltiin jo niin huonet, me tultiin tähän. Se oli Jarno, katso, se on ihan maalis. Ei Okei. Katoin on vielä naimisissa keskenään. Tää on mennyt ihan hyvin tää. Niin mä oon jopa Jooni Seinikin. Oho, tuliks hieno? Mutta toi on jännä homma toi isä, että kun se on kuitenkin aika leppoisasti ottanut, me ollaan nyt maalattu sen piha ja remontoitu sen yksi huone. Mut sit kaupalla banani meni niinku väärään paikkaan. Ja se oli sit niinku, mistä otetaan pulta. Äitiä sääliksi käy, että se kuitenkin joutuu yksin täällä pyörittämään tämän kaiken ja katsoa noiden lasten perään, mutta onhan se ihan oikeasti loman tarpeessa. Ja isän täytyisi vähän niin kuin ottaa osaa tähän muunkin arjen pyörittämiseen. Se, mitä meillä on luvassa huomenna, mitä me tullaan kertomaan tuolle perheen lipunnostossa, niin mä en tiedä, onko ne valmiita siihen. Ensimmäinen päivä Steniuksen perheen luona on päättymässä. Huomenna Dudesonit ottavat komennon